Maxim Fedorov on Ylen Ukrainan toimittaja, joka raportoi suomalaisille säännöllisesti Kiovasta. Maksimia ei kuitenkaan oikeastaan kiinnosta aseet, ohjukset tai muu sodan konkretia, vaan hän keskittyy ukrainalaisten mielenmaisemaan ja niiden lukemattomien yksilöiden tarinoihin, joita Venäjän hyökkäyssota on Ukrainassa koskettanut. Miltä arki Ukrainassa näyttää? Tuliko sota ukrainalaisille yllätyksenä? Onko sotaan nyt totuttu ja mitkä sen riskit ovat? Saako vihollista kutsua örkiksi? Eroavatko lännen ja ukrainalaisten tavoitteet toisistaan? Miten Ukrainassa suhtaudutaan Venäjään? Entä Yhdysvaltoihin, Eurooppaan ja länteen? Miltä näyttää Venäjän tulevaisuus? Sulla oli jotain kirjaa olit esittelemässä nyt lokakuussa, niin ehkä me voidaan sen tiimoilta keskustella uudelleen, mutta haluaisitko kertoa siitä heti aluksi vähän enemmän? Kyllä viime viikolla sain tämän ikioman ensimmäisen kirjan valmiiksi. Ja edaukseen ja edaus on jo päättynyt, niin kirja lähtee nyt ensi viikolla äänikirjan ääntykseen ja sitten ensimmäinen syyskuuta, jos mä muistan oikein, on julkkarit, joihin mä en muistaakseni osallistu läsnä olevana, mutta etänä. Ja sitten kirjamessuilla tulee tämän kirjan esittely lauantaina muistaakseni. Niin kirjan nimi on, tai sen alkuperäinen nimi oli Lannistumaton Ukraina, mutta sitten kustantamo luki pari mun haastattelua ja tajusi kauhuissaan, että mulla on itselläni kiinnostava tarina, niin halusi siihen kirjan enemmän mun omaa tarinaa, niin sitten kirjan nimeksi vaihdettiin Minun Ukrainani. Mikä tämä oma tarina oli sitten? No se, että mulla on ukrainalaiset sukujuuret ja tämä niin kuin tämä työjakso oli mulle myös niin kuin semmoisen niin kuin omien juurteni etsimistä myös tämän, sen lisäksi, että mä kerron suomalaisille Ukrainasta ja sodasta. Okei. Miten sä, nyt sä oot sitten Ukrainassa toimittajana, mutta miten sä alun perin päädyit Suomeen Ylelle tekemään toimittajan työtä? Siis Suomeen ja Ylelle päätyminen oli kaksi eri tapahtumaa. Mä päädyin Suomeen 2006 useiden matkojen jälkeen. Siis mä aloitin suomen kielen opinnot 2002 Pietarissa valtiollisessa pedagogisessa yliopistossa ja sitten mä rakastuin siihen kieleen ja sitten aloin opiskella sitä kaikenlaisilla kursseilla ja sitten olin vaihdossa puoli vuotta Jyväskylässä. Sitten mä täysin kauhuissani, että mä pärjään sillä kielellä, niin ajattelin, että pitää jatkaa sen Suomen opintoja. Ja sitten mä hain 3 yliopistoon Suomeen ja pääsin kaikkiin ja valitsin Helsingin. Ja sitten tulin suorittamaan maisteriopintoja Helsingin yliopistoon. Ja Ylellä mä päädyin vasta 7 vuotta myöhemmin, 2013, kun venäjänkieliset uutiset avasi sen päivittäisen 5-minuuttisen TV-lähetyksen ja haki siihen uusia toimittajia. Ja mulla ei ollut silloin, miten mä sanoisin, niin kuin vahvaa toimittajan taustaa, siis niin kuin semmoista ammattilista, mutta mulla oli siis tämä filologinen koulutus ja kielitieteilijän koulutus, pohjakoulutus ja sitten joitakin enemmän niin kuin vapaaehtoisena tehtävien toimittajan hommien kokemus. Niin, mutta se riitti siihen
koska siis ne odotti kyllä, että tuskin kellään olisi niin kuin monen vuoden toimittajan kokemusta takana, niin sitten ne oli valmiita kouluttamaan meitä. Suomessa on suhteellisen harvinaista opiskella venäjää, niin kuinka Pietarissa niin päädyit opiskelemaan suomea? Se on paljon harvinaisempaa. Oliko se, niin. Niin Venäjällä on paljon harvinaisempaa opiskella suomea kuin toisinpäin. Siis yllätykseksi, niin kun mä muutin Suomen, niin lähes jokaisella, tai siis todella yllättävän monella oli jonkinlainen kosketus venäjän kielen. Joku opiskeli sitä lukiossa, peruskoulussa jonakin A7 kielenä, niin puoli vuotta, mutta jollakin oli jotain kosketusta. Tai siis eräillä oli niinku tuttavia siellä rajan takana ja joku kävi siellä niinku paljon turistimatkoilla. Nyt oli edes jo jonkinlainen kosketus. Niin Pietarissa, vaikka Suomi on tosi lähellä, niin ei ollut mitään tietoa eikä mitään kokemusta suomen kielestä. Ja mäkin valitsin sen takia, että se oli niinku, mahdollisuus joko jatkaa sitä samaa kieltä, mitä oli opiskellut koulussa, eli käytännössä mun tapauksessa englantia, joka ei innostunut minua yhtään, tai sitten aloittaa joko puolan kielen tai suomen kielen opinnot, koska mun laitoksella oli semmoista vaihtosopimukset Puolan ja Suomen kanssa. Sitten mä ajattelin, että suomi on niin kuin ainakin Puolan verrattuna tarpeeksi eksoottinen kieli, vaikka onkin tuossa parin sadan kilometrin päässä. Sä sanoit, että sä ihastuit suomen kieleen. Joo. Aika monet ehkä varmaankin suomalaiset voisi olla sitä mieltä, että moniin muihin kieliin verrattuna suomen kielen olisi semmoinen ehkä niin kuin suora ja ei ehkä yhtä ruma kuin saksa joidenkin mielestä, mutta kuitenkaan ei ehkä sieltä kauneimmasta päästä. Niin mitä sä tarkoitat siellä, että sä ihastuit suomen kieleen ja miten se tapahtui? Saksaakin rakastan ihan, käytän sitä päivittäin, mutta Suomi on, no ensinnäkin mua kiehtoi Suomessa se, että se sanasto oli jotain niin kuin tuntematonta, että käytännössä piti aloittaa niin kuin nollasta ja puhtaalta pöydältä, mutta samalla niin kuin se aiempi tieto ei sitten haitannut kielten, siis niin kuin sen kielen opiskelua. Että se oli niin kuin täysin eri maailma. Ja sitten se oli erittäin matemaattinen kieli, tai se on erittäin matemaattinen kieli, mikä kiehtoo mua niin kuin Saksassakin. Mä siis rakastan muoto-oppia ja musta se on niin kuin parasta, mitä kielten opiskelussa voi olla, vaikka siis 80% kielten opiskelusta on tylsää sanaston oppimista, niin tämä muoto-oppi ja kielioppi, mitä kaikki yleensä vihaa, niin musta se on kaikista niin kuin kiinnostavin, miten nämä palikat loksahtaa paikoilleen oikeissa paikoissa ja miten niin kuin eri sanat liittyvät ja eri sanamuodot liittyvät toisiinsa. Ja Suomessa on niin kuin hirveästi erilaisia muotoja, niin kuin vaikka jostain verbistä voi olla 100. Niin kuin lähemmäs 100 sanamuotoa ja taivutusmuotoa, mutta samalla ne on aika säännöllisiä kaikkea, niin kuin toisin kuin monissa vaikka romaanisissa tai slaavilaisissa kielissä ei ole semmoista niin kuin viidakkoa poikkeuksista, niin, että hyvin matemaattinen ja ehkä mulla on semmoinen niin kuin analyyttinen ja matemaattinen mieli, jolle suomi sopii erittäin hyvin. Joo. Mä ymmärsin jostain luettuani, että sä puhut ainakin 10 eri kieltä. Niin miten sä oot tollaiseen summaan päätynyt ja onko siitä paljonkin hyötyä sit toimittajan työssä? No mun elämässä on paljon hyötyä siitä. Mitä mä sanoisin, että kielten osaaminen on semmoinen asia, mitä ehkä josta ummikot ei aina niin kuin ymmärtää tai ymmärtää eri asioita, niin aina sanon, että on 6 kieltä, joita mä pystyn puhumaan, niin kuin vaikka mut
herätettäisiin keskellä yötä. Ja sitten muut on semmoisia, mistä mä niinku, mitä mä pystyn ymmärtämään, joskus pystyn niinku tuottamaan niillä kielillä jotain puhetta, mutta ne ei mitenkään ole niinku vahvimmillaan. Ja totta kai niinku 10 kielen tai 9 kielen, mä yleensä puhun 9, mutta olen opiskellut siis enemmän kuin 9, niin semmoisen määrän, kielimäärän ylläpitäminen on tosi työlästä, eikä siitä varsinaisesti ole mitään järkeä, niin se aina lähtee niinku siitä käytöstä, että 6 kieltä mä tarvitsen jokapäiväisessä elämässäni, niin ne sitten pysyy jotkutakuinkin vahvoina, niin kaikkia muita sitten satunnaisesti. Ja miten mä päädyin siihen? No mua kiinnosti kaikki kielet, ja sitten kun mä tulin Suomeen, niin yllätys täällä, tai siellähän sai opiskella tai ottaa mitä vaan kursseen, niin sitten mä ajattelin, että jee, nyt vihdoin mä opiskelen kieliä. Ja sitten kun on tarpeeksi monta kieltä opiskellut, niin sitten tietää tavallaan sen kaavion, sen käsikirjoituksen, mitä pitäisi seurata oppiakseen uutta kieltä, niin sitten se, että ei tavallaan niinku enää tarvitse, jos ei ole mikään erikoinen kieli tai kaukainen, jossa on niinku täysin eri, vaikka tooni kieli, joku Kiina tai semmoinen, missä on erilainen kirjoitus, niin siihen ei käytännössä tarvitse niin kuin niin paljon opettajiin turvautua. Ja sitten mä opiskelin kaikkia muita, paitsi englantia, jota opiskelin venäläisessä koulussa, niin kaikkia muita kieliä mä opiskelin jo Suomen kautta, eikä Venäjän kautta, niin sitten mulla on nämä kaikki interferenssit, eli siis vaikutteet tulee niin kuin lähinnä Suomesta eikä Venäjästä. Joo. Sitten ehkä nykyhetkessä kiinnostavin asia on, sä olet nyt jonkin aikaa jo toiminut Ukrainassa Ylen toimittajana, niin mitä kautta sä päädyit Ukrainaan? No se oli aikamoinen sattuma, että mä päädyin sinne. Mä pääsin siis viime vuoden alussa mä pääsin, me ollaan jo sovittu Ylen maailman toimituksen kanssa, että mä lähden Moskovaan toiseksi kirjeenvaihtajaksi tai niin kutsutuksi avustajaksi sinne käytännössä toimittajan hommia tekemään Moskovaan, mutta sitten mä en ehtinyt edes aloittaa, ja sitten tuli tämä, alkoi sota, sitten mä jatkoin Ylen venäjänkielisessä toimituksessa ja törmäsin sattumalta käytävällä maailman toimituksen esimiehiin tai esihenkilöihin. Ja sanoin, että olisi kiva lähteä Kiovaan toimittajaksi, koska mulla on tämä ukrainalainen sukutausta kontollaan, niin sitten lisäsin, että sodan jälkeen. No sitten ne pari päivän myöhemmin soitti mulle ja kysyi, että miksi et lähtisin nyt. Sitten mä sanoin, että no miksi en lähtisin, niin lähtisin mielelläni. Joo, niin siitä alkoi pitkä selvittely näiden kaikkien lupien kanssa ja turvakoulutusten ja sen semmoisen kanssa. Ja siinä meni varmaan kuukausi. Sitten mä pääsin. Sä ehdotit itse eka, että sä menisit vasta sodan jälkeen, niin kun sä tietää, että sulla onkin mahdollisuus lähteä nyt sodan aikana jo, niin oliko se sitten, vois kuvitella, että toi on kuitenkin aika pelottavakin päätös? No se ehkä pelotti tai ehkä varsinaisesti pelottanut, vaan mietitytti niin kuin alussa, mutta sitten mä en niin kuin pelännyt oman henkeni puolesta, koska niin kuin mä aika rauhallinen tyyppi, niin kuin ei mua
edes oma kuolema hetkauttaisi, niin, mutta että miten vaikka äiti suhtautuu siihen. Se, semmoista asiat mietityttiin, mutta se aika oli aika lyhyt. Niin miten sun lähipiiri sitten suhtautui tuohon? Rauhallisesti. Äiti yllättäen sanoi, niin kuin ei, se vain kysyi, että eihän mä ole menossa niin kuin suoraan rintamalla. Sanoin, että ei mä ole menossa tuonne Kiovaan. Niin sanoin, että okei, niin mulla on siellä yksi tuttu. Yksi tuttu, josta sä voisit tehdä jutun. Siinä se oli. Joo. Sitten näkee, mistä toi rauhallisuus on periytynyt. No siis se on, en sanoisi näin, koska siis yleensä se on tosi semmoinen herkästi huolestuvainen semmoinen äiti, niin ei, tämä oli joku poikkeus, mutta se ehkä niin kuin tässä tapauksessa löysi semmoisen, koska se on, hän on siis ukrainalaisten alkuperä, niin se löysi ehkä sen omatkin, niin kuin minun kautta, niin omat ukrainalaiset juurensa ja sitten semmoisen keinon tukea Ukraina minun kautta. Usein ihmisellä, tai mä oon kuullut tämmöistä ajattelua usein, että elämässä tulee semmoisia hetkiä, joissa kaikki on niin kuin yhdestä päätöksestä kiinni, mutta useimmilla se päätös ei välttämättä edes vaikuta siltä, että tästä kaikki on kiinni. Mutta onko toi päätös tuntunut semmoiselta tietyllä tavalla elämän merkityksen niin kuin täyttävältä? Koska toi on aika iso niin kuin, työpaikka ottaa, vaikka sä suhtaudut siihen tosi lunkisti, niin moni ei. En ainakaan minä. No, sen voi varmaan nähdä vasta jälkeenpäin, mutta mä en itse niin kuin ehkä suhtautu siihen niin kuin näin isona päätöksen. Siis on se kyllä iso niin kuin ammattillisesti, koska mä oon monta vuotta halunnut niin kuin siirtyä venäjänkielisestä työympäristöstä, tai ei niin kuin työympäristöstä, koska työympäristö oli niin kuin, erikielinen, mutta se, että, niin kuin, että mä tuottaisin sisältöä muulla kuin venäjäksi, muulla kielellä kuin, tai muilla kielillä kuin venäjän kielellä. Ja nyt siihen tarjoutui tilaisuus. Mutta ehkä niin kuin ylipäänsä moni suhtautuu niin kuin, maan vaihtamiseen, muuttoon jotenkin isona päätöksenä, mutta mä olin jo ennen tänne tuloa elänyt semmoista elämää, jossa niin kun mä vaihdan asuinmaata vähän väliä. Mä olin töissä muutaman vuoden Saksassa sitten niin kun eri pätkissä ja sitten ehkä vuoden tai parin vuoden verran Venäjällä niin kun Saksasta lähetettynä, niin käytännössä niin kuin tämä muutto oli aika helppo päätös. Enkä mä niin kuin tiedä, miten pitkään mä oon, mutta semmoinen epävarmuus on myös olennainen osa mun elämääni. Niin ei haittaa mua yhtään. Joo. Ootko sä ollut nyt Kiovassa tämän koko ajan Ukrainassa? Mä oon ollut Kiovassa koko tämän ajan yhtä poikkeusta lukuun ottamatta. Mä kävin Suomessa keväällä äänestämässä ja sitten tekemässä sitä vaali-iltaa Ylen venäjänkielisin uutisin. Mutta muuten mä oon ollut koko ajan täällä ja tehnyt joitakin matkoja täällä Ukrainan sisällä. Joo. Vaikuttaa siltä, että Kiova on niin kuin kaiken perusteella, mitä lukee ja kuulee ja näkee uutisissa, niin monella tavalla elämä Kiovassa on kuitenkin niin kuin suhteellisen normaalia tai suhteellisen arkista. Oletko kokenut sen tällä tavalla ja
onko sulla sitten ollut jotain tavallaan, sä kuitenkin, vaikka sä nyt et ole siellä ihan eturintamalla, niin sä kuitenkin oot maassa, joka on sodassa ja johon kuitenkin kohdistetaan aika säännöllisinkin väliajoin erinäisiä ohjusiskuja. Niin onko sulla ollut jotain sellaisia tilanteita, että sä pitäisit, jossa sä olisit kokenut olleesi vaarassa? Mä tulin tänne jo sen jälkeen, kun se niin kuin välitön vaara Kiovaa kohtaan oli jo poistunut, niin Kiovan niin elämä Kiovassa palautui normaaleille raiteille. Niin, tämä oli siis tosi pitkään aika rauhallinen. Tässä oli niin kuin viime vuoden kesällä vai pari ohjusiskua, josta ne ei osunut kovin lähelle. Lähin tuonne kolmen kilometrin päähän, mutta sitä ei niin kuin silleen niin kuin tietystä kauheaksi, mutta tai niin kuin vaaraksi itselleen. Mutta sitten toi syksyn energiaterrori, niin se muutti vähän asetelmaa, koska en sanoisi, että mä jotenkin tunsin jotenkin välitöntä vaara itselleni, mutta totta kai niin elämä muuttui haastavammaksi, koska koko kaupunki oli pimeänä ja oli tosi paljon sähkökatkoja ja kaikkea semmoista. Ja hissi ei toiminut ja mä asun 10. kerroksessa. Niin, tuommoisia niin haastavia tilanteita, mutta sit elämä on kuitenkin, se valitettavasti rutinoituu tämä niinku vaarakin. Ja se vaikka toukokuussa oli tosi paljon ohjusiskoja ja jatkuvasti öisin heräsi räjähdysten ääniin, niin se tavallaan kuuluu nykyään asiaan. Ja jos tämä olisi niinku jollain tavalla niinku itselleni erilaista kuin kaikille muille kiovalaisille, mutta kaikki kokee tätä samaa. Entä sitten sä sanoit jo, että tavallaan sä oot sen verran rauhallinen sielu, että ei välttämättä edes oma kuolema hetkauttaisi, niin jos sulla olisi mahdollisuus, niin, tai onko sulla mahdollisuus ja kiinnostaisiko sua raportoida, tehdä toimittajan työtä lähempänä sitä aluetta, missä sitten nyt tällä hetkellä tapahtuu? Siis sinänsä se haittaisi, mutta meillä on semmoinen järjestys, että siellä on niinku, että maailmantoimituksessa on ihmisiä, jotka käy sitten, joilla on enemmän kokemusta ja valmistautumista tähän, niin ne käy siellä. Ja mä oon niinku enemmän semmoinen nopea reagointi täältä Kiovasta. Ainoa vain, että niinku, rehellisesti sanoen, mua ei kiinnosta nämä sota-asiat yhtään, vaikka niin kuin kuulostaa hassulta, että mä oon niin käytännössä sota-alueella, mutta mua ei kiinnosta sota, mutta mä en ymmärrä mitään näistä sotakoneista ja mä ymmärrän nyt ehkä jotain niin kuin, näistä isommista kuvioista, mutta nämä niin kuin sotakoneet, aseet, niin ne ei kiinnosta mua yhtään. Ja sitten niin kuin toimittajan kannalta niin kuin se, mitä se, niin kuin siellä rintaman linjalla voi tehdä, no siellä kuuluu pamaus, sieltä kuuluu pamaus. On sitten maastopukuisia ihmisiä jossain se, niin kuin tarinan kannalta se vaatii aika paljon ehkä onneakin, että saa niinku kiinnostavamman tarinan sieltä. Todella kiinnostavaa. Sanoit, että sä oot kuitenkin maassa, joka on sotatilanteessa, ja sä oot lähtenyt sinne, sä oot ilmassu, halusi lähteä sinne, ja sit sä oot lähtenyt sinne tämän sodan aikana, mutta sua ei varsinaisesti se sotiminen ja sellaiset, siitä toimittaminen kiinnosta, niin mikä sitten sua siellä erityisesti kiehtoo? Onko se enemmän laajempi politiikka vai ukrainalaisten ihmisten henki ja moraali vai mikä? No joo, ihmisten tarina. Niin, kuvittelen, että niin kuin 40 miljoonalle ihmiselle tulee niin kuin hetkessä 40 miljoonaa erilaista tarinaa ja sitten ne elää vielä.
vielä koko ajan. Niillä on taipumusta niin kuin vähätellä niin kuin jokaisella tapaamalla, niin ukrainalaisilla on taipumusta vähätellä omaa tarinaa. Niin kuin kuvittelee, että oma tarina on tylsää tai ei ole niin suuri verrattuna muiden tarinoihin. Mutta kyllä niillä kaikilla on joku kiinnostava tarina. Ja se, miten niin kuin ylipäänsä maahan on valtava, Euroopan suurin maa Venäjän jälkeen, niin on selvää, että täällä niin kuin eletään eri paikoissa erilaista elämää jopa sodan aikana. Niin. Se mua kiinnostaa ja politiikka myös. Mitkä nyt on ollut semmoisia tarinoita, jotka on ollut eniten mieleenpainuvia? No ne valikoitui sinne kirjaan. ehkä kannattaa lukea sitä, mutta no, naisten elämä on ollut kiinnostavaa, että miten pärjätään pienten lasten kanssa, kun ei ole sähköjä eikä hissi toimi, että miten lasten vanhojen kanssa voi ylipäänsä lähteä ulos. Semmoiset. Eli tämä tavallaan minun Ukrainani kirja, onko se enemmänkin kokoelma eri ihmisten tarinoita? Kyllä, johon niin kuin sekaan on ripoteltu minun oma tarinaani. Joo, mutta siis ajatuksena oli, ja se oli kustantajan toive ja ehdotus, että mä kertoisin ukrainalaisten tarinoita. Okei. Mitä olit sanomassa? Ei sanoma. Miten sä näkisit, että sä sanoitkin just hyvin, että aika monet ukrainalaiset, just vaikka heidän tarinansa tällä hetkellä meidän perspektiivissä ja meidän suhteutettuna meidän elämään täällä Suomessa, niin voi olla aika käsittämättömiä ja uskomattomia, mutta sitten kun siellä, jos sun koko maahan on hyökätty ja sun jokainen tuttusi siellä maassa on jollain tavalla kärsinyt tästä sodasta ja sun läheisiä on kuollut, niin sitten vaikka sun tarinasi olisi sellainen, että mun koti pommitettiin, mutta me kaikki selvittiin ja meillä oli pakko paeta täältä vaikka Kiovaan, niin sitten jos sä kuitenkin ajattelet, että okei, mulla oli tämmöinen tarina, mutta me sieltä kaikki selvittiin, tuossa vieressä perheestä ei selvinnyt kukaan, niin sitten helposti varmaan johtaa just siihen, että alkaa vähättelemään sitä omaa kokemustaan. Mut mitä mieltä sä oot tosta? Onko toi positiivinen asia, joka auttaa tavallaan selviytymään siitä hirveydestä, vai negatiivinen asia, kun ei tavallaan tunnusta sitä omaa reittiä, vai onko se neutraali asia, joka vaan tapahtuu? Tämähän on tuttu niin kuin psykologiassa tuttu ilmiö, selviytyneen syndrooma. Niin, että miksi mä oon selvinnyt ja toi naapuri tai tuttu tai rakas ihminen on kuollut, niin tällaisen läpi moni ukrainalainen kulkee niin, ja heitä autetaan mahdollisuuksien mukaan ja kyllä tästä puhutaan Ukrainassa, niin no ehkä tämä ukrainalaisten niin koko tilanteen kauhuus on siinä, että me ei tiedetä tietenkään, miten asiat kehittyy tästä eteenpäin, mutta ukrainalaisista tulee niin kuin pitkäksi aikaa Euroopan niin kuin, suurin joukko, joka on kokenut konkreettisesti sotaa. Ja vaikka ukrainalaiset pyrkii osaksi eurooppalaista yhteisöä, niin se sotakokemus tulee varmaan tosi pitkään määrittämään heitä ja heidät ja sitten myös erottamaan heidät muista. Muistan jonkun Vietnamin veteraanin muistelmista, että hän sanoi, että pysty jokaisesta miehestä näkemään ne, jotka oli ollut Vietnamissa, niin mitä sä sanoisit, että olisi sellainen isoin ero, kun olet ollut pitkäänkin Suomessa ja nähnyt tätä meidän rauhallisen elämän tuottamaa mielen maisemaa,
niin mikä olisi se suurin ero, koska ne on semmoisia, se on tietenkin mahdoton kuvailla. Se on tällaista kvaliaa sekin, että miten tuommoiset kokemukset muuttaa ihmistä. Mitä sanoisit tuohon? No mä sanoisin, että tällaiset kokemukset muuttaa ihmistä kahdella tapaa. Että joko ne tekee ihmisestä todella rauhallisen, joka ei, miten mä sanoisin, välitä niin kuin hirveästi. Niin kuin tämmöisistä pikkuasioista verrattuna niin kuin kuolemaan ja rakettisateeseen, niin kaikki muu semmoinen niin kuin maallinen tuntuu tosi pieneltä. Tai sitten muuttaa ihmisen tosi niin kuin herkäksi ja helposti syttyväksi niin kuin kaikesta, mikä ei niin kuin tyydytä tai mikä vaikuttaa psykeeseen. Ja mä oon niin kuin nähnyt niin kuin esimerkkejä kummastakin. Kiinnostavalla tavalla ehkä täällä niin kuin Ukrainan sisällä mä oon törmännyt semmoisiin niin kuin rauhallisuuden esimerkkeihin. Että ihmiset varsinkin niillä, jotka on lähtöisin Donbassin alueelta ja jotka niin kuin kokivat tämän sodan jo 2014, niin niille tämä oli jo tavallaan tuttua, tämä uusi täysin mittainen sota. Niin ne sitten jotenkin osaa säilyttää semmoisen rauhallisuuden ja jotenkin niin kuin tyynisti vaan niin kuin hyväksyy sen oman kohtaloon, että elämän parhaat vuodet vie sota. Ja sitten ne, jotka lähtivät sitten täysin mittaisen sodan alussa, lähtivät ulkomaille, niin niille tämä, niin kuin, tämä kokemus oli semmoisena niin kuin nopeana, voimakkaana välähdyksenä, ja sitten ne on tästä niin kuin sodan rutiinista poissa, niin sitten ne ehkä muuttuu herkemmiksi ja niin kuin herkästi syttyvämmäksi siellä maanpaossa. Sä sanoit siitä, että tavallaan karua kuin se onkin, niin toi sodankin vaara tai sotatilanne niin kuin siellä ihmisten elämässä rutinoituu, niin mä oon yrittänyt jotenkin kuvitella sitä, että miltä se näyttäisi sitten sellainen, mikä on niin kuin, jos elämä Kiovassa on suhteellisen kuitenkin arkista, niin millä tavalla se sota näkyy siinä päivittäisessä keskustelussa? Et onko se sellainen asia, joka tiedostetaan, siitä puhutaan, vai vältelläänkö sitä, vai halutaanko siitä puhua juuri sen takia, että tavallaan sitä ei unohdettaisi? No varmaan, kuulostaa varmaan tyhmiltä kysymyksiltä tälleen ulkopuolisen suusta, mutta... Siis maan johto ja kaikki vaikuttajat ja yrittää muistuttaa, että sota on edelleen käynnissä, koska täällä ehkä jos tarpeeksi ummistaa silmänsä, niin sen voi unohtaa ehkä, mutta kyllä ihmiset yrittää, tai johto ja julkisuuden henkilöt niin kuin yrittää koko ajan muistuttaa, että pitää lähettää rahaa asevoimille, pitää muistaa, että sota ei ohi, pitää auttaa, pitää sitä ja tätä, pitää niin kuin vaikuttaa länsimaalaisen, että aseapu ei hiipuisi. Sodan merkkejä on siis kyllä yhä täällä. On tarkistuksia ja sitten niin kuin suljettuja katuja ja ilmahälytyksiä, mutta sitten ilmahälytyskin voi olla erilainen. Joskus sen aiheuttaa joku treenilento Valko-Venäjällä, niin ne on ainakin mun kokemuksen mukaan aina ollut niin kuin vaarattomia niin kuin siinä mielessä, että ne ei laukaise mitään ohjuksia, mutta sitten on niin kuin aitoja ohjusiskuja. Ne yleensä tulee jostain Kaspian mereltä tai Mustalta mereltä. Sitten
sitten osa ihmisistä lähtee jonnekin suojaan, mutta suurin osa ei tietenkään, suurin osa jatkaa ihan tavallista elämää ja työpäivää. Ja yöllä, mä en siis henkilökohtaisesti tunne ketään, joka nousisi yöllä ja lähtisi pommisuojaan, semmoisiakin on, mutta varmaan lapselliset reagoisivat siihen herkemmin, mutta ei sitä aina edes kuule sitä sireeniä. Niin lapselliset siinä mielessä, että heillä on lapsi. Niin, joo. Lapsiperheet. Joo. Aika, eli tavallaan niin kuin myöskin, toikin on varmaan aika nyt tämän pitkän vuoden aikana tapahtunut kehitys, että alussa kaikki menee pommisuojaan ja sitten alkaa silleen, että mitä järkeä tämä nyt on, jos tämä tulee monta kertaa päivässä, niin millä tavalla mä annan tämän sodan oikein vaikuttaa mun elämään. Kyllä. No ja sitten totta kai, jos pitää suhteuttaa niinku riskit ja niinku omaan elämään, jos riski on pieni ja se on tällä hetkellä täällä aika pieni, se ei ole nolla, mutta samalla kuin jossain länsimaissa on vaikka terrori-iskun riski ei ole nolla, mutta täällä niin kuin tavallaan kaikki ohjusisku on semmoinen sama kuin terrori-isku, mutta josta useimmiten varoitetaan ja joita nykyään pystytään myös torjumaan noiden ilmapuolustusjärjestelmien ansiosta. Joo. Miten sä yrität tällä hetkellä sun työssäsi sekä sitten sun kirjassasi, niin tavallaan avaamaan lähtökohtaisesti suomalaisille sun kirjan ja meidän median ja Ylen aamujen kautta just sitä ukrainalaisten mielenmaisemaa ja elämää ja tilannetta siellä paikan päällä, mutta onko jotain sellaista, jota sä tavallaan koet, että näistäkin yrityksistä huolimatta niin ei vaan fyysisesti pysty välittymään meille niin kauan kuin me ollaan tällaisia ulkopuolisia sivusta katsojia? No mä siinä kirjassakin kirjoitan, että jos Suomi on kokoaan isompi maa, niin Ukraina on aina ollut niin kuin kokoaan pienempi maa. Että sitä ei niin kuin kansainvälisessä politiikassa niin kuin huomattu useinkaan erilaiseksi, erilliseksi yksiköksi, vaan joku semmoinen entinen neuvostojuttu, jonkun isomman Venäjän kylkiäinen. Ja Ukraina on silti niin kuin kulkenut oma tietä ja yrittänyt irrottautua siitä niin kuin kolonialistisesta menneisyydestään. Ei aina niin kuin hyvin tuloksiin, mutta tai niin kuin ei aina onnistunut siinä. Ja en tiedä, pystyykö tämä sotakaan niin kuin irrottamaan niin kuin täysin, mutta pyrkimystä ainakin on ja nyt sitä on enemmän. Varmaan suomalaiset on niin kuin on nähnyt kuinka, koska siis koko niin kuin viime vuosisadan asetelmassa oli niin kuin koko Neuvostoliitto vastaan länsi, niin nyt sitten ehkä ihmiset näkee, että Neuvostoliitto ei ollut mikään, että se oli silloin niin kuin yhtenäinen väkisin, mutta nyt kun se on hajonnut, niin kaikki muutkin haluaa niin kuin päästä eroon siitä niin kuin perinnöstä. Paremmalla tai huonommalla menestyksellä. Ja Ukraina on yksi niistä. Sanoit, että Ukrainalla on iso työ, jota tehdään, että päästään irti Venäjän niin kuin vaikutuksen piiristä ja että tämä sotakaan ei välttämättä riitä siihen. Niin mitkä on ne isoimmat esteet sille? Onko se niin kuin ylimmän tason korruptio? Sitten tietysti on
maantiede on semmoinen, mikä se ei voi oikein sieltä mihinkään vaihtaa sitä paikkaa, missä on. Se on niin kuin realiteetti, mikä me suomalaiset ymmärretään myöskin erittäin hyvin. Niin mitä sanoisit, mitkä ne isommat esteet on ja ehkä, että miksi toi sotakaan ei siihen riitä? Nyt on niin kuin Venäjän suunnalta välitön vaara. Jos välitöntä vaara Venäjän suunnalta ei ole, vaan semmoinen niin kuin, kuvitteellinen tai mahdollinen, mutta ei välitöntä, niin saattaa olla, että osa ihmisistä niin kuin vähän rauhoittuu, laantuu ja sitten ehkä, en sanoisi, että niin kuin, antaa anteeksi ja unohtaa kaiken tämän, mutta saattaa palata niin kuin real politics niin kuin semmoisen ajattelutapaan. Ja se, mitä niin kuin ei pysty, niin kuin mistä ei pysty pääsemään eron nopeasti, on se yhteinen tai osittain yhteinen, ei se ei ole niin kuin täysin niin kuin sama, mutta osittain yhteinen kielijulkisuus ympäristö, missä ukrainalaiset ja venäläiset elää. Se, että Ukrainassa katsotaan venäläistä YouTubea ja toisinpäin ja se, että niin kuin Ukrainassa pystyy ymmärtämään, niin kuin mitä venäläiset sanoo, niin se on toisaalta niin kuin hyvä asia, mutta se on toisaalta sitoo niin kuin heidät siihen toksisenkin ympäristöön, joka saattaa vaikuttaa. Niin sellaisesta eroon pääseminen on erittäin hankalaa niin kuin koko maan tasolla. Kyllä. Samastahan syystä tosi tärkeää kolonialismissa on se, että sä tuot sun oman kulttuurin, sun oman kielen. Eli laitat käytännössä mahdollisimman paljon sun oman maan ihmisiä muuttumaan tähän kolonialisoitavan maahan. Niin se on erittäin olennaista sille, että se voi pitkäaikaisena, että se voi kehittyä semmoiseksi melkeinpä jopa suhteeksi, jossa tämä toinen maa tarvitsee sitä. Että tulee mieleen vaikka Algerian ja Ranskan suhde, jossa se oli myöskin hirveän pitkään niin, että ainoa tapa, kun ne kaikki puhuu ranskaa siellä, niin sitten jos sä haluat kouluttautua, niin sitten sä haluaisit aina päästä Ranskaan, vaikka ne oli tehnyt aika kauheitakin asioita. Niin tuossa kuulostaa tietyllä tavalla tosi samalta toi tilanne. Kyllä, ja täällä on ollut niin kuin ainakin 300 vuotta sellaista. Ja no, mä sanoisin, tämä ehkä muuttuu, tämä niin kuin asetelma, että ennenhän ja perinteisesti Ukrainassa nämä suurimmat kaupungit oli aika venäjänkielisiä ja Venäjä pidettiin niin kuin sivistyksen kielenä ja semmoisen, niin kuin, että jos haluaa parempiin töihin ja vielä niin kuin parempaa elämää, niin piti osata Venäjän nyt. Totta kai Venäjän taito tulee pysymään ehkä, ellei välttämättömänä, niin ainakin suotavana täällä, mutta se, että niin kuin ukrainaksi tapahtuu paljon enemmän ja jopa niin kuin suurimmissa kaupungissa, niin se on se suunta, mihin ne itse pyrkii nyt ja mikä varmaan muuttaa ukrainan kielen roolia täällä. Samalla tavalla kuin suomi oli aikanaan talonpoikien kieli Suomessa ja ruotsi oli hienoston kieli. Niin samalla tavalla tämä oli täälläkin. Ja tavallaan kun Ukrainalla ja Venäjällä on monella tavalla tommosia yhteisiä siteitä, että on paljon niin kuin perhettä kummallakin puolella rajaa ja pystyy ymmärtämään toista kieltä ja kuten nyt sanoin, niin jakaa monet sosiaalisen mediankin kanavat tai vähintäänkin ne kanavien geografiset alueet, että mistä se algoritmista sisältöä näyttää, niin se tekee varmaan aika silleen
kun mennään siihen sodan niin kuin ytimeen, niin se tekee siitä ukrainalaiselle venäläisen tappamisesta varmaan aika paljon hankalempaa vielä. Ja myöskin varmaan toisinpäin. Musta sä yhdistit kaksi täysin eri asiaa. En mä usko, että niinku sukulaisuussuhde on tässä, tai niinku vahvat siteet niinku on ratkaisevassa roolissa, että pystyykö ukrainalaiset rintamalla tappamaan venäläisiä, koska nehän tappaa niitä miehittäjiä, ei tapa mitään siviilejä, mahdollisesti niinku ukrainalaista alkuperä olevia, niinku Venäjällä asuvia, vaan ne tappaa ne ihmiset, jotka tuli tänne tappamaan heidät ja jotka tuli niin kuin miehittämään heidän alueensa. Ja sitten mä oon puhunut useiden sotilaiden kanssa ja ne on kaikki sanonut, että niin kuin nykysota on semmoinen, missä niin kuin vihollisen tappaminen on tehty mahdollisimman niin kuin moraalillen helpoksi, koska sä et näe sitä, koska ei ole semmoista niin kuin lähitaistelua, niin se vihollinen on joku piste jossain horisontissa ja sun pitää vaan painaa jotain jotain niin kuin laukaistakseen ohjuksen tai ohjuksen siihen. Tai sitten parhaassa tapauksessa et näe sitä ollenkaan. Se on niin kuin viet vaan jonkun droonin sinne ja sit plumps. Kyllä, mutta kuten säkin sanoit, niin juuri ukrainalaiset eivät ajattele siellä, että he tapaavat siellä venäläisiä, vaan he tapaavat siellä miehittäjiä, joka nyt kyllä tärkeä osa sotaa. Ja sitä, että se sotiminen onnistuu, on se, että pystyy ajattelemaan niitä vihollisia vaan vihollisina. Sama asia Suomen sodissa, ja siinä usein tulee tämmöinen sitten aspekti siihen, että minkälaista termistöä vihollista vaikka käytetään. Niin kuin suomalaisilla oli ryssät ja ukrainalaisilla on nyt örkit siellä. Ja kyllä, sitten etenkin tälleen ulkopuolisina Suomen mediassa jossain vaiheessa, vaikka tämä on ehkä vähän käyty aihe jo, koska tästä varmaan kaikki aika lailla samaa mieltä, mutta hetki pöyristeltiin jopa sitä niin kuin jotain NS-vihollisen dehumanisointia, niin kuin se olisi jokin asia, jolta voisi välttyä. Mutta miten sä näet? Se on asia, josta ei voi välttyä. Mm. Se ei, niin kuin mä sanoisin, että vaikka monet niin kuin venäläisetkin on kauhistunut siitä, että oi ukrainalaiset vihaa nyt meitä kaikkia niin kuin, katsomatta meidän poliittisen kantaan tai jotain semmoisen. Mut oikeastaan siis niin kuin täällä sisällä on tämä niinku sana russofobia, sillä ei edes niinku mitään negatiivisia konnotaatioita. Niinku russofobia on se hyvä asia, jota tarvitaan, jotta pärjätään niinku näiden vaikeiden aikojen yli, mutta se pitää niinku ymmärtää, että se niinku ryssäviha, mikä täällä on, niin sillä ei ole mitään niin kuin ulostuloa mihinkään väkivaltaan. Siis täällä ei niin kuin ketään piestää kadulla Venäjä puhumisesta tai niin kuin, ei täällä niin kuin edes etsitä, kello on venäläinen passi ja täällähän asuu paljon Venäjän kansalaisia, niin kuin, jolloin on perhettä täällä tai jotka muutti tänne, niin kuin, jotka pakeni Venäjältä, Venäjän autoritarismia pakenittää tänne niin kuin monta vuotta tänne demokraattisen maahan, missä ne pystyy tekemään työtä venäjän kielellä. Ei semmoista, niin kuin, semmoista vihaa ei ole. Ja kaikki niin kuin, tähän varmaan vaikuttaa myös se, että tänne niin kuin, että venäläiset ei pääse tänne tämän sodan aikana, niin kaikki, mitkä on täällä maassa, niin ne on tavallaan niin kuin omia. Kaikki on meikäläisiä. Luonnollinen asia, että vihollista vihataan eikä niinku semmoisena ryhmänä eikä niinku kun oot niinku hyökkäyksen kohteena, niin ei tavallaan niinku halua
haluan niin kuin pohtia sitä, onko se vihollinen, onko siellä niin kuin erilaisia ihmisiä ja kuka on hyvä ja kuka on huono. En usko, että silloin kun sota loppuu, niin se, että sillä ei ole niin kuin edes nytkään, ei edes niin kuin ulkomailla ole semmoisia, niin kuin, se ei johda mihinkään suuren väkivaltaan, niin eikä varsinkaan sodan jälkeen tule semmoista tapahtumaan. Mutta esimerkkejä siitä on ollut siis azerbaidžanilaiset ja armeenialaiset, niin on ollut pitkä kiista. Ja sitten ne vihaa toisiaan niin paljon, että Euroopassakin on ollut noita tappoja. Ja mitäs muita, niin kuin irlantilaisten terrori, se on tunnettu, ja baskien terrori. Joo. Mutta ukrainalaisilla ei ole ollut semmoista. Olipa hyvä vastaus. Voisi kuvitella, että nyt kun arki on tietyllä tavalla palannut, niin, ja ei tehdä yhdessä välttämättä niin paljon, niin miten sä sanoisit, kuinka paljon sellaista solidaarisuutta tai yhteisöllisyyttä sä olet kokenut ja kuinka vahvasti? Että tietty, mä ymmärrän tonne, että kun rajat on kiinni, niin sitten ne jotka siellä on niin kuin osa meitä, ja että on tietty tämmöinen yhteinen niin kuin jaettu kokemus, joka toimii tällaisena pohjaviräänä kaikille interaktioille tai kohtaamisille. Mutta miten olet kokenut tämän tavallaan solidaarisuuden? Koska siitä paljon puhutaan, ja Suomessa me pelätään, että me ollaan liikkumassa siitä väärään suuntaan ja polarisoitumassa. No, mutta Suomi on edelleen aika yhtenäinen kansa, silti niin kuin verrattuna moniin muihin. Se solidaarisuus on olemassa edelleen, ja se oli siis tosi vahva silloin vuosi sitten. Se ehkä vähän hiipuu ja se näkyy ehkä innossaan niin kuin lähteä armeijaan, mutta sitä yritetään koko ajan niin kuin nostaa ja pitää yllä. Mutta siis on selvä asia, että jos sota vähän pitkittyy ja saattaa olla, että se pitkittyy paljonkin, niin se konsensus vähän pienenee, mutta siis tärkein asia, että se niin kuin tärkein rauhan ehto, josta ukrainalaiset ovat yhtä samaa mieltä, että ensin kaikki miehet teet pois meidän alueelta, niin kaikilta meidän alueeltamme, niin ne ensin pois, ja sitten vasta voidaan puhua niin kuin muista asioista. Miten se on asia, mistä ei ole yhtään ainakaan mun mielestä puhuttu, mutta joka on aika kiinnostava etenkin oman viiteryhmän kannalta, on se, että Ukrainassahan on nyt Kiovassa ja muuallakin aika paljon nuoria miehiä, 16-17-vuotiaita, jotka on kohta tulossa siihen asepalvelusikään. Niin ootko sä päässyt kenellekään tällaiselle puhumaan, ja mikä se tila, ajatusmaailma siinä on, että onko sille, että kun täyttää 18, niin sitten se on vaan armeijaa ja rintamalle? Se ei välttämättä aina mene niin, koska nyt ei ole menossa niin kuin mitään niin kuin asepalvelusta, vaan on niin kuin totaali mobilisaatio, eli liikekannalle pano, niin ei välttämättä tarkoita, että niin kuin 18-vuotiaat lähtee ilman koulutusta, tai ilman koulutusta niin, kukaan ei lähde. Mutta niillä nuorilla on sentään vaihtoehto, että ne aina voi lähteä ulkomaille ennen kuin täyttää 18. Tehdäänkö näin? Ja moni lähteekin, joo. Moni lähtee, ja
niin kuin, koska siis nyt Eurooppaan voi lähteä tai Kanadaan tai Yhdysvaltoihin voi lähteä pakolaisina edelleen, jos ei halua mennä armeijaan. Onko se paheksuttua? Vai ymmärretäänkö sitä? Mikä se tavallaan vastaus siihen on? No mä sanoisin, että siitä voi koitua jotain niin kuin kysymyksiä ja niin kuin ukrainalaisten näissä piireissä ulkomailla, että miksi on niin kuin ton ikäisenä, että on niin kuin puolustamassa kotimaata sit, maan sisällä, mutta loppujen lopuksi, jos niin kuin, jos ei halua, niin eihän silloin, niin kuin, jos on niin, kuin, niin vahva se pelko, oman kuoleman pelko, ja, niin ei siitä sellaisesta sotilasta ole edes hyötyä. Ja, niin kuin, tästäkin niin kuin puhunut monien sotilaiden kanssa, ne sanoivat, että ne, jotka pakotettiin sitten rintamalle, niin jotka ei lähtenyt sinne omasta tahdostaan, niin jotka ei ollut niin kuin henkisesti valmiita lähtemään sinne, niin niistä on jopa enemmän haittaa kuin hyötyä siellä rintamalla. Miten sä oot kokenut sotilaille puhumisen? Kun puhuttiin tuossa vähän aikaisemmin siitä jaetusta traumasta, niin se on nyt heillä niin kuin erityisen vahva ja tosi oma, niin kuin, se on täysin eri kokemus sotia, kun sitten ollaan hyökkäyksen kohteena, se tämmönen, niin kuin tulee joku tällainen yhteinen shokki ja lähdetään kotoa, niin sotiminen on tosi eri asia. Niin mitä sä oot yleisesti ottaen kokenut sotilaiden kanssa niin kuin kohtaamiset, koska no, me ei sellaisia olla kauheasti päästy tekemään. No aika niukkasanaisia. Se johtuu ehkä enemmän semmoisesta niin kuin, en mä tiedä, koulutustaustasta, luonteesta. Mä en ole itse niin kuin puhunut sellaisten kanssa, jotka on niin kuin saanut jo jotain niin kuin pahoja henkisiä traumoja, mutta mehän tiedetään, että ne voi sitten ilmetä niin kuin vasta jälkeenpäin. Mutta siis näitä sotilaita näkyy, niitä on niin paljon koko maassa, että niitä näkyy täällä katukuvassa aika tosi paljon. Kaikista ei tietenkään voi sanoa, että ne on tullut niin kuin suoraan rintamalta, koska moni palvelee jossain täällä päin, jossain semmoisissa niin kuin hommissa, niin kuin, että ne ohjailee vaikka ilmapuolustusjärjestelmiä, niin sehän on niin kuin tavallaan itse hommaa, eikä mitään varsinaista sodankäyntiä. Mutta siis tunnen joitakin, jotka on ollut Bahmutin suunnalla. Niin. Onneksi heihin se ei niin kuin vaikuttanut negatiivisesti, mutta aina ei voi tietää niistä, että tuleeko ne koskaan enää lomalle. Kyllä. Nyt on ehkä, tämä kysymys menee ehkä vähän ennen sun aikaasi siellä Ukrainassa, mutta ehkä sulla on silti, kun sä oot puhunut niin monelle ihmiselle siellä, niin tähän hyvä vastaus. Mutta viime aikoina, tietenkin ihan äskettäin, meidän Niinistökin kertoi siitä, miten jo syksyllä 2021 niin USA:n lähtökohtainen ymmärrys oli se, että Venäjä aikoo hyökätä Ukrainaan. Ja nyt kysymys on siitä, että voisiko se jotenkin vielä diplomaattisesti selvittää ennen sitä. Ja tietenkin sotahan on Ukrainassa ollut nyt 2014 asti siellä ihan laitamilla, mutta se kuitenkin on ollut siellä ihan laitamilla, että se on ehkä varmasti vaikuttanut juuri niin kuin Kiovan ja näiden kaupunkien asukkaisiin vielä monta kertaa vähemmän kuin tämä nykyinen tilanne. Mutta kun sä oot nyt puhunut sen jälkeen, kun sä oot mennyt Ukrainaan, niin ukrainalaisille, niin onko tavallaan käsitys se, että tämä sodan valtava eskalaatio tuli yllätyksenä? Kyllä ukrainalaisille tuli ehdottomasti yllätyksenä. Mä olen siis monien kanssa tästäkin puhunut ja kaikki
no, suurin osa ukrainalaisista oli, ne jotenkin ne valmistautui sotaan, mutta kukaan ei osannut aavistaa, että se tulee niin kuin näin voimakkaana ja näin suurena iskuna. Moni niin kuin uskoi, että se tulee niin kuin kiivastumaan siellä idässä, mutta ei kuitenkaan sitä, että Kiovaan isketään ja että niin, kuin niin monesta suunnasta tulee tämä isku. Että mulla on siinä kirjassakin semmoisen yhden tuttuni tarina, joka on naimisissa täällä asuneen amerikkalaisen kanssa, ja se amerikkalainen oli niin kuin se uskoi Yhdysvaltain tiedustelua niin paljon, että se oli varma, että sota syttyy niin kuin täysin mittaisena, ja se ukrainalaisnainen ei niin kuin, ei millään niin kuin halunnut uskoa, että se puhkeaa niin kuin näin voimakkaana. Että kyllä se tuli kuitenkin yllätyksen. Sitten ehkä tavallaan, miten tämä muotoisi, yleisin ei Venäjään pelkästään kohdistuva kritiikki tässä sodasta on tavallaan ajatus siitä, että tässä ei ole sota Venäjän ja Ukrainan välillä, vaan tässä on sota Venäjän ja lännen välillä, mikä se varmasti onkin tietyssä määrin totta jo, mutta sitten siitä, kun sitä argumenttia viedään yhä pidemmälle, niin aletaan puhumaan siitä, että tavallaan onko tämä sota jollain tavalla lännen tai Naton, ei nyt välttämättä aloittama, mutta aiheuttama. Mutta miltä se tuntuu tavallaan ukrainalaisista jäädä tämmöisen keskustelun ikään kuin varjoon, että heitä tuollaisessa keskustelussa heitä ajatellaan niin kuin tuollaisena proksivaltiona, jonka kautta käydään laajempaa sotaa? Ukrainalaiset ei tietenkään tykkää sellaisesta niin kuin ajattelusta ja retoriikasta ja osittain niin kuin ansaitusti, koska sitä ei siis ymmärrettävästi, koska se on niin kuin myös osa Venäjän niin kuin propagandistista retoriikkaa, että me ei taistella nyt jotain niin kuin vähäpätöisiä ukrainalaisia vastaan, joita ei edes ole olemassa, vaan ne on osa meitä, vaan me taistellaan vaan meitä vastaan koko länsimaailmaa, koko nämä pahat anglosaksit ja koko NATO, ja ei edes me ei edes hyökätty mihinkään, vaan länsi pakotti meidät puolustautumaan. Niin Ukrainassa nähdään, ja siis tällainen retoriikka niin kuin tavallaan kieltää ukrainalaisilta sen itsemääräämisoikeuden. Ja ukrainalaiset ajattelee niin, että ne on, että siis totta kai niin kuin sota on Venäjän ja Ukrainan välillä, ja ne taas ne taistelee yksin pahaa Venäjää vastaan, ja samalla ne suojaa koko niin kuin lännen avulla totta kai niin kuin koko länsimaailmaa ja koko demokraattista maailmaa. Joo. Mitä sitten sä aika paljon, sä sanoitkin siitä, että se asenne on se, että mitään rauhaa ei voi tulla ennen kuin kaikki miehittäjät on poistunut tai poistettu niiltä alueelta, mutta sitten samaan aikaan, kun tämä sota kestää ja kestää, niin tosi paljon eri asiantuntijat heittää eri ajatuksia siitä, että mikä on vaikka se määrä aluetta, jota Ukraina pitää valta takaisin, että voitaisiin oikeuttaa rauha, ja että onko mahdollista tehdä joku rauhansopimus silleen, että Ukraina ei saisi kaikkia alueitaan takaisin, mutta sitten toi on varmasti aika käsittämättömän vaikea paikka etenkin Ukrainan johdolle, mutta sitten myös kaikille ukrainalaisille edes ajatus siitä, että pitäisi jotenkin niellä se joku tappio ja tällainen niin kuin oikeuttamaton hyökkäys ja sen seuraukset. Mut ehkä laajempana kysymyksenä, mikä on sun tai sun kautta näiden ukrainalaisten näkemys siitä sodan mahdollisesta loppusuorasta ja jostain tulevaisuuden ratkaisusta?
No, mulla on siis kokonainen luku siinä kirjassa siitä, että mitä voi olla voittosodassa ja milloin se saattaa tulla. Niin pitää ehkä ymmärtää, että niin kuin Lännen ja Ukraina, vaikka ne on nyt liittolaisia, niin niiden niin kuin päämäärät tässä sodassa saattaa niin kuin erota aika paljonkin, koska Ukraina haluaa itselleen pysyvän rauhan, niin kuin semmoisen tukevan rauhan, ja länsi ehkä haluaa niin kuin nopeamman rauhan. Ja se ero on myös siinä, että ukrainalaiset haluaa, okei, ne haluaa kaikki omat alueensa takaisin, mutta ne myös haluaa itse asiassa, että Venäjä hajoaisi, koska niin kuin sitä kautta niin kuin sen niin kuin, saattaa vaikka vajota kansallissotaan ja sitten niin kuin niillä ei ole enää niin kuin resursseja eikä intressejä niin kuin koskea Ukrainaa. Ja semmoinen niin kuin Venäjän nykymuodossa on Ukrainalle uhkaa, ja ne haluaa niin kuin siitä eroon. Ja lännelle taas se on suuri ongelma ja haaste, jos Venäjä hajoaa. Ja siis jollain tavalla jopa niin kuin Putinin vallasta suistaminen on niin kuin lännelle uhkaa, koska nyt ne tietää, mitä odottaa. Että niin kuin se, että ehkä Putin ei, länsi on niin kuin vakuuttunut, että Putin ei tule käyttämään ydinaseita, ja jos tulee joku semmoinen niin kuin vallaton tilanne Venäjällä, niin sitten kukaan ei mene takuuseen, että ydinaseita ei käytettäisi. Niin se mitä niin kuin on Ukrainan intresseissä, niin ei ehkä välttämättä ole aina lännen intresseissä. Niin siksi länsi on ehkä niin kuin vaikka se niin kuin julkisuudessa koko ajan vakuuttaa, että pitää olla niin kuin oikeudenmukainen rauha ja pitää niin kuin lähteä aina Ukrainan intresseistä ja Ukrainan haluista ja niin kuin Ukrainan näkemyksestä, niin jos Ukraina palaa niihin ennen helmikuun 84 siis päivä apua, nyt kaikki meni lukkoon, niin niihin rajoihin niin länsi saattaa niin kuin koputtaa oveen ja sanoa, että mitäs, voitaisiko nyt niin kuin palata neuvottelupöytään. Ja sitten jos palataan niin kuin kaikkiin rajoihin ilman Krimiä, niin saattaa tulla toinen koputus. Niin varmaan pitää niin kuin joka tilanteessa tarkistaa, että mikä on se valmius. Ja tällä hetkellä ukrainalaiset on sitä mieltä, että vain kaikki alueet vapaiksi, mutta riippuen siitä, miten paljon ihmisiä siinä kaatuu, niin tämä yleinen mieli saattaa muuttua. On varmaan aika helppoa arvata, että mikä on ukrainalaisten tämänhetkinen mielipide Venäjästä, mutta sitten esimerkiksi Yhdysvaltojen rooli, kuten nyt ollaan tässä käyty läpi, niin on vähän avoimempi ja isompi kysymysmerkki, koska toisaalta monella tavalla se aseapu, mitä Ukraina saa, tai se aseapu, mitä Ukraina saa, on edellytys sille, että tota sotaa voidaan jatkaa ja sitä puolustussotaa voidaan pitää yllä, mutta sitten taas tavallaan Yhdysvaltojen intressit, kuten sanoit, ja lännen intressit saattaa olla eri, ainakin jossain niissä yksityiskohdissa ja lopputulemissa kuin Ukrainalla. Mut mikä se suhtautuminen Yhdysvaltoihin on ukrainalaisten keskuudessa? Yhdysvaltoihin on aika semmoinen asiallinen. En näkisi, että siinä olisi mitään niin kuin negatiivista, mutta mun suhtautuminen Euroopan joihinkin valtioihin, niin se on vähän eri.
eikä sen takia, että Euroopassa on niin kuin enemmän sisäistä niin kuin ristiriitaa eri puura siitä, että tuetaanko Ukraina vai ei ja miten nopeasti ja millä kalustolla tuetaan, millä aikataululla, vaan myös se, että vuoden 2014 jälkeen moni Euroopan maa ei niin kuin halunnut hyväksyä sitä tosiasiaa tai ei nähnyt, ehkä sulki silmänsä siitä, että Venäjä hyökkäsi Ukrainaan ja että Ukrainassa käydään sotaa, niin vaan jatkoi niin kuin bisneksiä Venäjän kanssa ja yhteistyötä. Ja kyllä ukrainalaiset näkee, että näillä niin kuin, Euroopan mailla on aika suuri rooli siinä, että Putin ylipäänsä uskaltautui hyökkäämään Ukrainan täydellä teholla. Joo, toi itse asiassa aika, etenkin meille ehkä, kun me oltiin, minkäköhän ikäisiä me oltiin Arnin kanssa 2014, ehkä 13-vuotiaita, niin toikin on semmoinen tavallaan, toi 2014 Euromaidan ja sen jälkeiset tapahtumat on meille sellaisia, jotka niin kuin on tapahtunut ennen sitä, kun meistä on tullut hyväksyttävällä tasolla tietoisia maailman menosta edes, niin tuota noin sellainen tosiaankin se kysymys siitä, että mikä oli lännen vastaus tai 2014 jälkeen ja mahdollistiko sellainen lepsu vastaus sen, että Venäjä pystyi keräämään semmoista resurssit ja myös sen rohkeuden ja röyhkeyden hyökätä Ukrainaan. Kyllä. Ja vaikka Suomi ei ole ollut niin kuin ukrainalaisten kiikarissa, niin kyllä Suomella on niin kuin oman napansa katsomista tässä asiassa, koska no, vaikka Fortumin bisnekset, vaikka niin kuin, Nord Stream -kaasuputken suhtautuminen niin kuin pelkästi taloudellisena projektina tai ympäristöprojektina, niin kaikki tämmöiset asiat ja vaikka niin kuin Niinistön ehkä liian innokkaat ystävyyssuhteet, no ei ehkä niin kuin ystävyyssuhteet, mutta kuitenkin niin kuin se liian innokas halu pitää yllä Venäjän kanssa hyviä naapurussuhteita, niin siinä on ehkä aika petrattavaa vielä tulevaan. Ehkä seurannut meidän aikaisempien presidenttien jättämää esimerkkiä. Toi Matin maininta tuosta meidän iästä tuohon Euromaidaniin ja noin tapahtumiin, niin on ihan hyvä aasinsilta tässä palata takaisin journalismiin, koska ollaan kuitenkin onneksi eletty tuossakin kohtaa sellaista aikaa, että dokumentointi on ollut aika helppoa, niin siitä on jäänyt valtavan paljon materiaalia, mihin sitten on nyt voinut niiden tapahtumien jälkeen samaistua. Sori, että keskitytään. Tämä on ehkä maailman ensimmäinen niin kuin suursota, josta jää niin paljon niin kuin dokumentoitua materiaalia, jonka perusteella sitten voi niin kuin todeta jotain vaikka syyllisyyttä. Kyllä, ja historioitsijat voivat olla. Kyllä. Tästä vuosikymmeniä niin kuin sitä arkistoitavaa materiaalia on niin valtavan paljon, että ei ole mikään Lokien ja jonkun upseeriston päiväkirjojen varassa. Kyllä. Mutta niin tänne on Matti kirjoittanut, että miltä näyttää niin kuin journalismi Venäjällä ja onko sulla ollut mitään kontaktia niin kuin venäläisiin journalisteihin. Ja se oli musta aika kiinnostava kysymys, vaikka en nyt osaa sitä mitenkään pukea tämän keskustelun jatkumaan, niin halusin silti kysyä. Olipa hyvä kysymys. Tuossa viimeisen 10-15 vuoden jälkeen aikana niin kuin koko mun tuntemani Venäjä muutti pois Venäjältä. Niin kuin kaikki tuntemani, lähes kaikki tuntemani venäläiset, varsinkin toimittajat, niin kuin muutti sieltä pois. Ja viimeisten täysimittaisen sodan alun jälkeen, niin tavallaan Venäjällä oli kaksi
semmoista rinnakkaistodellisuutta, jossa oli tämä, niin kuin valtion ohjaama propagandakoneisto ja sitten niin kuin, muiden toimittajien, niin sanottujen liberaalien toimittajien luoma maailma, jossa niin kuin yritettiin niin kuin rakentaa sellaista niin kuin tavallaan normaalia yhteiskunnan kuvaa. Niin kuin puhuttiin ehkä sellaisista niin kuin asioista, mistä niin kuin Venäjällä olisi voinut olla niin kuin aihe ja kyse ja puhe, jos ei olisi ollut niin kuin tätä niin kuin Putinin hallintoa, joka niin kuin ehkä vähän hämäs tätä venäläisiä, monia venäläisiä, että täällä on jotain niin kuin yhteiskunnallista keskustelua, vaikka sillä ei ollut niin kuin, sitä vaan tukahdettiin pikkuhiljaa ja sillä ei ollut läheskään mitään vaikutusta niin kuin johtajien päätöksiin. Ja sitten nyt viimeistään tämän sodan alussa nämä rinnakkaistodellisuudet, tämä niin kuin asetelma hajosi, että kaikki semmoisessa niin kuin peilimaailmassa asuneet, niin kuin ne lähti pois ja sitten sinne jäi vaan se yksi todellisuus, joka sitten niin kuin ehkä enemmän vastaa sitä, mitä Putin haluaa. Onko sulla joku vai kysyis mä? Varmaan näet on aika huonona asiana. Paitsi ehkä siltä kantilta, että se saattaa edistää jotain niin kuin hajoamista. Koska jos on riittävän suuri tämmöinen yhteinen valhe, joka on riittävän kaukan todellisuudesta, niin yleensä se riittävän huonojen olojen kanssa niin sitten he murtuu. Mm. Niin en tiedä, miten näet tämän. No siis tavallaan se nyt, no se on niin kuin huono Venäjällä, koska se niin kuin propagandakoneista toimi on siellä niin kuin päässyt niin kuin täyteen valtaan. Et siitä ei ole niin kuin mitään mahdollisuutta piiloutua, mutta toisaalta se on myös huono näille niin kuin liberaaleille toimittajille, jotka muutti niin kuin pois vaikka Georgiaan tai Latviaan tai Saksaan, koska ne tavallaan ne elää vielä niin kuin semmoista ja hengittää sellaista toivetta siitä, niin kuin, siitä, että Venäjästä voi tulla vielä niin kuin joku normaali valtio, missä on normaalit instituutiot ja tavallaan niin kuin haluaa sellaista jatkumoa, että ne tekee töitä, että ne saattaa jatkaa niin kuin omia töitä semmoisessa maassa. Ja semmoista maata ei välttämättä, semmoista valtiota ei välttämättä enää synny. Mm. Tosin tuossa on se niin kuin hyöty, että se, että paljon hyviä journalisteja, jotka on tällaisissa turvallisissa maissa, niin ne pystyy tekemään sitä journalismia niin, että koska ne ymmärtää Venäjän kieltä, niin pystytään jokseenkin ymmärtämään, että mitä tämä propaganda sisältää. Että muistan niin kuin esimerkiksi Kreikan, tästä vuosikymmen, mutta Kreikan tällainen raju oikeisto nousu, niin pitkälti toimi sellaisella tavalla, että koska ei ole paljon kreikkaa puhuvia toimittajia Euroopassa, niin ne pystyi sanomaan kansalaisille, mitä haluaa, ja sitten ne pystyi sanomaan näille kansainvälisille lehdille, mitä haluaa. Ja ne oli kaksi täysin eri maailmaa, niin tässä voi kuitenkin olla tollainen, niin kuin, että pystyy paremmin ymmärtää, että mitä tapahtuu. Joo, mutta ne maanpaossa olevat venäläiset toimittajat, niin ne kokee omaksi yleisökseen kuitenkin niin kuin joko
näitä niin kuin tuo hiljattain muuttaneita venäläisiä tai sitten niin kuin Venäjän sisällä olevaa yleisöä, jotka niin kuin pystyy vaikka VPN:n kautta katsomaan niitä lähetyksiä tai sitten jos on YouTubesta kyse, niin pääsen toistaiseksi ihan vapaasti. Mutta ne ei ole tietenkään niin kuin orientoituneita niin kuin näihin pidempään Euroopassa asuneisiin venäläisiin. Ymmärrän, joo. Tuosta ihan mielenkiintoinen tälle ehkä vähän loppuun kohti, niin olisi kiinnostavaa kysyä. Sä oot pitkälti niin kasvanut Venäjällä sinä aikana, kun Putin on tullut valtaan. Putinia on monet nuoret alun perin pitänyt tämmöisenä uutena tuulahduksena ja ehkä jollain määrin myös uutena, jossain määrin myös uutena toivona, mutta sitten vaikuttaa siltä, että se kiiltokuva tai illuusio on aika monelle tässä joko silloin nopeastikin, mutta vähintäänkin nyt viime aikoina murtunut. Mutta mikä on sun ensinnäkin oma kokemuksesi tuossa kasvamisessa, tuossa tilanteessa ja Putinin vallantulon aikana ja sitten miten sä näet Putinin maailmanpolitiikan hahmona tänä päivänä? No täytyy varmaan vähän selventää tätä sun sanomista, että mä oon niinku mun mielestä mä oon niinku suurimmalta osin kuitenkin Suomen kasvatti, koska mä oon muutin Suomeen 20-vuotiaana, niin, niin se on se niinku näin nuoren miehen aivot ei ole niinku vielä, tai maailmankuva ei ole vielä niinku kokonainen, niin ehkä se on, se on niin kuin muokattavissa aika paljon, niin siihen vaikutti kyllä Suomi paljon enemmän kuin, kuin lapsuusvuodet Venäjällä. Niin, mutta siis ne lapsuusvuodet, lapsuuden aika Venäjällä, niin se osui sellaisen onnellisen aikaan, jollain oli, Venäjällä oli tämä lyhyt suhteellisen demokratian aikakausi 90-luvulla, niin kuin Venäjällä oli poliittista satiiria ja sen semmoista, josta vielä niin kuin oli vähän jäljellä Putinin alkuvuosina, koska siis tämä, niin kuin, tämä tilanteen kiristäminen ja kiristyminen tapahtui kuitenkin asteittain. Ja paljon niin kuin suurimmassa määrin sen jälkeen, kun mä asun jo tämän mun Suomen muuton jälkeen, niin ehkä niinku tätä kautta syntyy mun maailmankuva nykyään. Putinin ehkä niinku ensimmäinen vuosi oli semmoinen, että se sanoi jotain tavallaan oikeita asioita, mutta mä aika, ja siis kyllä mä pidin sitä niin kuin alussa semmoisena raikkaana tuulahduksena tuon Jeltsinin jälkeen, koska Jeltsin oli niin kuin vanha pappa, joka vietti paljon aikaa sairaalassa eikä maan johdossa ja oli semmoinen juoppo, niin niin kuin tuli nuori tyyppi, joka ei joka puhui vapaasti, niin se oli niin kuin, sinänsä tervetullutta, mutta sitten niin kuin, no, tosi nopeasti kävi ilmi, että nuo teot ei oikein täsmää puheiden kanssa. Se Kurskin tapaus osoitti jo aika paljon, että se ei niin kuin, ei päästänyt ulkomaisia pelastajia auttamaan, se ei niin kuin palannut lomilta. Kurski oli tämä sukellusvene. Sukellusvene, joo. Siellä Barentsin meressä, siellä Pohjois-Venäjällä. Sitten tämä Juukosin tapaus. Mulla oli niin kuin tosi suuri tapahtuma, niin kuin, jolloin herätyskellot soi. Oli kuin semmoinen nukke-niminen
satiiriohjelma suljettiin, koska ilmeisesti Putin ei tykännyt siitä, minkälaisessa valossa häntä kuvailtiin siinä. Niin, mutta sitten se vaan niin kuin paheni ja paheni vuosivuodelta. Miten sitten, mitä sä näkisit, kun tämä sota kuitenkin loppujen lopuksi linkittyy tosi vahvasti vaan siihen, että mitä Putin haluaa tehdä, niin silloin Putinin henkilöhahmo on tämän sodan ja tämän sodan niin kuin katsomisen ja analyysin kannalta aika kriittinen. Ja sillä, että siitä, se on siinä keskiössä, niin miten sä näkisit suomalaisten kuvan Putinista ja onko se tarkka tai oikeanmukainen vai onko se johonkin suuntaan väritetty? Suomalaisten kuva Putinista? No en näkisi, että se olisi jollain tavalla niin kuin epäoikea tai epäoikeudenmukainen. En näe siinä mitään. Mutta se, mitä on ehkä pitää tässä niin kuin sanoa, että kun lännessä ja Venäjälläkin liberaaleissa piirissä niin kuin sota pidetään Putinin sotana, että se niin kuin Putin on, kuten sanoit, kriittisessä roolissa tässä, että ollaan niin kuin ilman Putinia sota ei jatkuisi, niin Ukrainassa nyt vaikka viime vuonna paljastuneiden noiden massateloitusten jälkeen niin kuin täällä vallitsi ajatus, että se on niin kuin kaikkien venäläisten sota, että venäläiset haluaa hävittää ukrainalaiset maan päältä, koska no ensinnäkin näin on ehkä helpompi ajatella ja näin on niin kuin helpompi vastata siihen uhkaan, kun ajatellaan, että ei niin kuin, että se ei ole niin kuin vain yhdestä henkilöstä kiinni, vaan koko kaikki venäläiset niin kuin ryhmänä joukkona niin on vastuussa siitä. Ja osittain oikeutetusti sanoi, että Putin ei ole henkilökohtaisesti niin kuin painamassa niitä nappeja, jotka laukaisee ohjuksia, eikä liipaisimesta niin kuin tappamassa ukrainalaisia. Kun me oltiin kuvaamassa semmoista lyhyt podcast-sarja kautta dokumenttihommaa tuolla Georgiassa, niin sellainen ajatusmalli, joka usein nousi pinnalle, oli se, että vaikka tämä olisi niin kuin, vaikka Putin olisi se, joka tekisi niitä päätöksiä, niin tavallaan Venäjän kansalaiset ovat niitä, joiden harteilla on se, että ei ole, että tämä kuitenkin loppujen lopuksi pystyy tapahtumaan, että Putin pystyy olemaan vallassa ja että se niin kuin vastarinta siellä ei ole tarpeeksi kovaa tai että sitten mikä on kinkkinen, koska sitä aika monet sieltä juuri pakenee vaikka Georgiaan tai näihin maihin. Ja sitten kysymys on siitä, että pitäisikö heidän paeta tänne, heidän henkensä on Venäjällä uhattuna, niin se on tavallaan ymmärrettävää, että pakenee, mutta sitten toisaalta kun paetessaan Venäjältä, jättävätkö he Venäjän omat sotkut niin kuin muiden maiden siivottaviksi? Kyllä. Ja sitten nyt kun mainitsit Georgian, niin musta se on loistava esimerkki, mitä niin kuin ikäväksi voi käydä Ukrainan soden jälkeen. Kun Georgiassakin oli tämä lyhyt sota ja nyt 20% maasta on miehitettynä, niin silti, vaikka kansa on yleisesti niin kuin Putinin hallintoa vastaan, niin kuitenkin semmoinen venäjämielinen johto voi olla nyt vallassa ja se henkilö, joka puhun nyt Mihail Saakashvilista, niin joka sitten vei Georgian demokraattisempaan suuntaan, niin kuin vähensi korruptiota ja teki niin kuin tosi hyviä uudistuksia, niin se on syrjäytetty vallasta. Syrjäytettiin vallasta ja nyt sitä mahdollisesti kidutetaan.
sitä vaan, että niinku ukrainalaisilla on tosi paljon niinku tehtävää niinku siinä, että sellaista ei tapahtuisi. Kyllä, ja Saakashvili niinku, pakeni Ukrainaan. Takaiskua. No, sen kohtalo Ukrainassa myöskään ei ollut mikään paras. Mutta. Se on ihan niinku hyvä esimerkki siitä, että on todella, niinku vaikka tulisi jokin rauha, niin riippuen sitä rauhan ehdoista, niin todellakin on mitä pelätä silti siinä, että millä tavalla Venäjän vaikutus tulee näkymään sitten. Juuri kun sanoit Georgiassa, mikä se Georgian Dream on tämä suurin puolue, joka vaikuttaa pitkälti olevan, ainakin se johtaja vaikuttaa, pääministeri vaikuttaa aika venäjämieliseltä ja ajavan semmoista venäjämyönteistä politiikkaa. Että toi ei myöskään ole, ja sitten mielenkiintoista on myöskin se, miten se asia ei ole niin kuin me tykätään ajatella, ja se on ehkä helpompaa ajatella, että jokin on niin kuin binäärinen joku asia, että poliitikot on joko venäjämielisiä tai ei ole. Mutta se todellisuus, mikä se georgialaisille on se, että mikä näistä poliitikoista vaikka on vähemmän venäjämielinen, ja onko tämä sellainen poliitikko, että tämä on venäjämielinen tavallaan siinä määrin, että hän suunnittelee sitä, että josko Venäjä joskus hallitsisi koko Georgiaa, ja sitten tämä poliitikko on sitä mieltä, että pitää olla venäjämielinen siinä mielessä, että määrin, että meillä pysyy jokin taloudellinen yhteistyö, niin kuin tosi vaikeita tasapainoja, joissa sitten on helppo tehdä erilaisia moraalituksia ja moraalipäätöksiä täysin ulkopuolisena. Todella. Onko sulla tuohon joku vastaus vai sulla on tämmöinen yleinen pohdinta? Ei, joo. Jatketaan vaan. Mä pidin tosi paljon siitä, se oli tällainen niin kuin puhdas tuulahdus, tämä niin kuin sun todella realistinen ja tämmöinen jalat maassa ajatus siitä, että miten tämä jatko menee ja mitä sä pelkäät, koska se korjaa, jos mä oon väärässä, koska mä nyt vähän niin kuin kerron uudestaan, että miten mä ymmärsin sen, mitä sä sanoit. Mutta se, mikä tässä eniten huolestuttaa, on se, tämän tämmöisen poliittisen ja rauhan neuvotteluiden niin kuin lisäksi, niin se, että kansan tietynlainen apatia niin aiheuttaa sen, että ei olla riittävän virkeinä liikenteessä, että nähtäisi se, miten ne lonkerot palaa hitaasti takaisin. Koska jos jotain Venäjällä, niin kuin jos jossain ollaan hyviä, kun sitä on päästy koko neuvostoaika harjoittelemaan, niin ollaan hyviä niiden lonkeroiden työntämisessä erilaisista suunnista. Muistan myös semmoinen tsaarin aika. Se ei rajoitu pelkästään neuvostoaikaan. Mm. Tsaarin aikana harjoitettiin samaa vähän eri tavalla siihen aikaan niin kuin nähden. Mutta se niin kuin, paitsi että niin kuin Venäjän lonkerot on pitkät ja tehokkaat, niin minusta niin kuin pahin, mitä voi tapahtua Venäjälle on, ja lännelle, on se, että länsi poistaa pakotteet, kun tulitaistelut loppuu tai kun rauha allekirjoitetaan, niin ei. Se ei tule tepsimään niin kuin venäläisiin. Et musta niin kuin, pakotteiden niin kuin, poistamisen ehtona pitää olla niin kuin aito ymmärrys, mitä, niin kuin, mitä on tapahtunut ja mitä ehkä katumus. Se, että niin kuin, mihin suuntaan Venäjä pitäisi viedä. Ei kuulosta niin kovin lupaavalta sinänsä tuo. Jos sanoit tsaarin aika niin ja haluaa vetää vielä pidemmälle, niin sitten, sitten se on katolisen ja ortodoksen kirkon hajoaminen ja siitä, niin kun, jos puhutaan lonkeroiden levittämisestä, niin siinä tämä niin kun meidän kristillinen perinne on aika, antaa aika hyvät pohjustukset. Joo. Niin ei tuommoisen niin kuin 1000 vuoden työ katoa vuosikymmenissä. Niin ei. Tämä on toinen ihan mukava tuulahdus, on se, että ei välttämättä ole, niin tästä ei välttämättä mitään kivaa tietä ulos. Ja mitä ehkä nopeammin se ymmärtää, niin sitä nopeammin voi saada sen parhaimman huonon ratkaisun tuotua. Koska kaikista ikävimmät tilanteet on silloin, jos on joku ideaali todellisuus, johon
kuvailit myöskin näillä, että ehkä näillä liberaaleilla journalisteilla voi olla sellainen. Ja, eli taistelee tietyllä tavalla toivotonta taistelua. Silloin yleensä saadaan kaikista huonoin lopputulos aikaan. En tiedä, mitä olet mieltä tuosta aatteesta, mutta joo. Kyllä, joo. Siis siitähän mä olin sanomassa myös, että ei välttämättä niin kuin semmoista Venäjä, mitä me ehkä haluttaisiin lännessä nähdään, niin semmoista ei välttämättä tule meidän elinaikana. Jep. Ja myöskään se, mitä me nähtiin, tietenkin tässä varmaan yksinkertaistetaan aika radikaalisti historiaa, mutta se, mitä me nähtiin, oli, että Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen oli toive ja ajatus siitä, että taloudellisella integraatiolla Venäjä jotenkin sidottaisiin länteen, jolloin sitten olisi Venäjän etujen mukaista toimia. No, kävi täysin niin toisinpäin, että Venäjä, kun Venäjä oli varmaan, että se sito lännen itsensä taloudellisesti, mikä niin ei myöskään ollut niin kuin täysin aiheellinen ajattelutapa. Koska siis Venäjä kuvittelee, että näin kovia sanktioita, pakotteita ei olisi tullut. Tuli kuitenkin. Joka ehkä kertoo myöskin siitä fundamentaalisesta ajattelun eroavaisuudesta ja siitä, että millä tavalla venäläiset ajattelee vaikka tätä sotaa ja yleisesti NATOa niin kuin olemassaolonsa uhkana siinä, missä meille vaikuttaa hyvin suurelta kysymysmerkiltä, että miksi se vastaus ja pelko on noin suuri. No, mutta täytyy vielä ymmärtää, että vaikka korruptio on niin kuin sekä Venäjän että Ukrainan ongelma, niin Venäjällä se korruptio on tavallaan ei ole ortodoksisuus, vaan korruptio on se maan varsinainen uskonto. Et siksi niin kuin siksi Putin ei niin kuin, sille tuli yllätyksenä, että länsi voi tavallaan heittää romukoppaan niin kuin taloudelliset suhteet tämän niin kuin ajatteen ja oikeiden tai niin kuin semmoisten oikeiden asioiden vuoksi, mistä hän oli varma, että niin kuin kaikki on korruptoitavissa ja kaikki on ostettavissa, mutta siksi tämä sota jatkuu nyt, koska kaikki on ostettavissa, niin ja joskus tällaiset asiat kuin rehellisyys ja oikeellisuus on niin kuin tärkeimpiä, niin sota on jatkunut jo 1,5 vuotta, eikä 3 päivää tai 2 viikkoa, mitä hän kuvitteli. Niin, hauska kahtia aika tuossa, että tietyllä tavalla korruptio on tuollaisessa tilanteessa semmoinen se rationaalinen ratkaisu. Ja tuossa, jos sä mietit just rationaalisesti, niin me ollaan tässä, tai ton analyysin perusteella länsi on ollut tämä niin kuin ideologinen toimija, mikä on ollut tässä tilanteessa itse asiassa tosi hyvä, koska istutaan niin kuin moraalisesti oikealla puolella, ja sitten sille ei voikaan just laittaa mitään, minkään kokoista hintalappua. Kyllä, mutta siis mehän nähdään, että vaikka Venäjä kuvittelee ja yrittää niin kuin retoriikassaan painottaa sitä, että me ollaan nyt pahan länttää vastaan ja että tämä on niin kuin pyhä sota, niin silti niin kuin jostain tuolla niin kuin yhteiskunnan rakenteissa olevaa yhteiskunnan rakenteissa olevalle korruptiolle ei voida mitään, silti niin kuin, silti se jatkuu ja sote ei mikään syy niin kuin lopettaa sitä varastamista. Aika hyvä ja tyhjentävästi sanottu, niin kuin monet muutkin sun vastauksista tässä, ja musta tuntuu, että meillä alkaa olla kysymykset loppu. Mä voisin kysyä yhden semmoisen vähän keventävän loppukevennys. Ja oma vähän omaa kiinnostustakin. Mikä on elämän tarkoitus? ei ihan, mutta mainitsit, että käytät 6 kieltä päivittäin. Niin mitkä nämä 6 kieltä on ja miten käytät niitä kaikkia 6?
No eli Venäjää käytän totta kai päivittäin ja Ukraina täällä ollessa, niin sitten Suomea totta kai työn puolesta ja Englantia, nyt siitä ei niin kuin pääse mihinkään. Saksaa päivittäin käytän, koska mulla on perhettä siellä, ja sitten Espanjaa, koska se oli mun toinen kieli yliopistossa, ja se on nyt vähän enemmän passiivissa, niin mä, aina kun mä käyn siellä, niin se popsahtaa sieltä jostain uumenista, mutta mä luen joskus espanjaa. Mitä sä suosittelisit, että jos joku haluaisi seurata tavallaan itsenäisiä ukrainalaisia journalisteja tai sitten näitä venäläisiä, jotka on muuttunut jonnekin muualle tekemään sitä työtä, niin mitkä olisi hyviä tavallaan alustoja tai lehtiä tai henkilöitä tai julkaisuja, joita seurata? Jos me puhutaan niin ukrainalaista kanavista niin englannin kielellä, sitten on Kyiv Independent, ja sitten jollakin ukrainalaisilla alustoilla on, mä en nyt valitettavasti muistan nyt yhtään, oliko se TSN tai Union. Niillä oli myös englanninkielisiä verkkosivustoja. Pitää googlettaa, nyt en osaa sanoa. Mutta sitten YouTube. YouTube on niinku sekä Venäjällä että Ukrainassa se tärkein tiedotuskanava, jossa tapahtuu käytännössä kaikki. Kun varsinkin kun Venäjällä telkkari on tämän propagandan varassa, niin kaikki on muuttanut sinne. Onko jotain semmoisia toimittajia tai sisällöntuottajia, jotka tekisivät sitä myös englanniksi? Jos mä muistan oikein, niin toi Sade-niminen, eli Dost-kanava, joka on nyt kolmessa maassa, Georgiassa, Latviassa ja Alankomaissa, niin se aloitti englanninkieliset lähetykset. Mä en muista, onko niillä enää. Mä muistan, että viime vuonna ne aloitti. On totta kai tarkistaa, mutta ne tekee ihan hyvää journalismia, ei aina. Kans, jos sulle tulee mieleen, niin voit myöhemmin lähettää vaikka linkiksi kuvaukseen. Joo. Kyllä. Mutta yes. Kiitos paljon tästä. Mennään näillä eteenpäin, ja toki oli mielenkiintoinen kokemus tehdä tämä tälleen etänä, kun me yritetään katsoa sun silmiä, ja se yritetään katsoa varmaan meidän silmiä ja kummankaan silmät katsoo tuolla oudosti alakulmaa. Kyllä, joo. Tämä on vähintäänkin outoa. En ole näin. Onneksi me ei meidän yrityksen puolella usein näin pitkissä etäkokouksissa olla. Jep. Meitä yli 7.5 minuutin kokouksessa alkaa jo vituttaa, mutta tämän toimistolla alkaa olla nyt noin 40 astetta kuuma. Tämä oli erinomainen, ja olisi tosi mukavaa kyllä oikeasti päästä tapaamaan uudelleen, sit kun tuut Suomeen päin, ja sitten kun sun kirja on julkaistu, niin myöskin puhua siitä vähän laajemmin, koska syksyllä on sitten erittäin tärkeitä tarinoita siellä, ja odotellaan niitä innolla. Joo, no katsotaan minkälaiset kuunteluluvut tässä on, niin onko mitään järkeä kutsua, mutta ei hyvä pointti. Onko sun järkeä tulla uudestaan? No mulle on se ihan sama. mä ajattelin tätä vaan sun näkökulmasta, ei me tätä tehdä niiden kuuntelulukujen takia. Siellä muutenkin voi heitellä kauheasti, että miten, koska sanotaan, että jotkut noin sun nopeat analyysit, sä TikTokissa ihan jäätävästi näyttökertoja, niin sitten yhtäkkiä sieltä tuleekin tuhansia vaikka katsomaan. Mutta se on tuolla tuonne, voi kääntää katseen tuonne ylöspäin Jumalaa, jos haluaa sieltä miettiä, että mitkä jaksot on hyviä tehdä, niin me seurataan vaan, mikä meitä kiinnostaa. Niin. Joo. Meitä kiinnostaa tämä, ja meitä kiinnostaa sun kirja, niin jos sä olet halukas tulemaan, niin tosi mielellään puhutaan siitä enemmän. Varsinkin, koska mutta mua ei ole aika, koska siis kustantamohan on erittäin
huolissaan siitä, että miten kirja myy ja kaikkea semmoista. No, muahan se ei. Sua ei haittaa tulla puhumaan siitä. Ei, siis muahan ei niin kuin, mua ei haittaa tulla puhumaan siitä, mutta mua ei myöskään kiinnosta, miten se kirja myy, koska eihän niitä, aika harva niitä kirjoja nyt niin kuin, myyntitarkoituksessa kirjoittaa. Ja, Niinpä. Ihan sama, onko niin kuin 10 ihmistä vai 1000 ihmistä. Mutta älä lähetä meille ilmaisia, koska niin me käydään ostamassa ne. Joo. Voit lähettää PDF-nä tosin, koska sit muen lukea Kindleltä. Joo, koska mä ei mulla, koska mä oon Kiovassa, niin ilmaiskirjat tulee jonnekin Suomen osoitteeseen. Niinpä. Joo. Mutta hei, kiitos tästä mahtavaa. Ja kiitos, että annoit meille sun aamupäivän. Tää oli oikein todella kiinnostava. Yes. Joo. No niin, nähdään sitten Helsingissä.